Tervetuloa mukaan Vesa Rantasen tämän keskiviikkoisten Toto 65 vihjeiden pariin. Toto 65 totuttuun tyyliin keskiviikkona lähdöstä 2 alkaen ja pelihän päättyy tuolloin noin kello 19.09. Ja tälle viikolle jackpottia tarjolla, sillä viime keskiviikkona ei löytynyt yhtään 5 oikein tulosta. Kerros oli sen verran helppo. Näin ollen jaossa ekstraa 6 oikein pelaaville yli 95 000 euroa. Ota siitä omasi. Tämän keskiviikkoisen Toto 65 vihjeeseen Vesa Rantanen laittaa avauskohteeseen ykkösen vuosiksi numeron 1 Don Corleone, kakkoskohteeseen numeron 3 Moonlight Cloud, kolmoskohteeseen numeron 1 Zeus, neloskohteeseen numeron 3 Kino Piile, vitoskohteeseen numeron 2 Classic Ray ja päätöskohteeseen numeron 2 Pandora Girl. Tämänkertaisen Toto 65 vihjeen varmana Vesalla on heti avauskohteesta numero 1 Don Corleone. Viime tiistaina Teivossa ruunaitinen johtovarinalta keulaan etusuoran alussa veti tasaisen reipasta ja irtosi lopussa varmaan voittoon. Joni-Petteri Irrin ajokki avaa kovaa ja se pystyy hyödyntämään tässä lähtöpaikkansa. Sopivassa tehtävässä suosikki on Vesan mielestä keulasta todella lähellä voittoa. Toisessa Toto 65 kohteessa Vesan ykkösemosena matkaana paalulta starttaa numero 3 Moonlight Cloud. Se on noussut jo pienen kesätauon jälkeen todella kovaan iskuun. Viime keskiviikkona se kiri 14 ulkoa päätöskierroksen 12.6 vauhtia ja voitti varmoin ottein. Kirsi-Maria Sel on uhkunut itseluottamusta kommenteissaan viime aikoina suojatistaan. Aika näyttää, joutuuko Arikalla tällä kerralla kokeilemaan keulataktiikkaa, vaikka Tammo taitakin olla selkäjuoksulla parhaimmillaan. Joka tapauksessa tiedossa on hyvä juoksu kärki porukassa. Kolmannessa Toto 65 kohteessa Vesan ykköspiikkinä starttaa viimekertaisesta epäonnistumisesta huolimatta numero 1 Zeus. Killerillä Ori juoksi lähtökirjoituksen laukkansa jälkeen kuudennassa ulkona, mistä se hyökkäsi päätöskierroksen alkupuolella kolmannella. Loppukarteissa tullut uusi laukka pilasi kuitenkin pelin lopullisesti. Edelliskerralla Vermossa se voitti vakuuttavan esityksen päätteeksi johtopaikalta. Se on epävarma, mutta kyvykäs Ori ja onnistuessaan tiukasti mukana voittomatsissa. Neljännessä Toto 65 kohteessa Vesa nostaa ykkösen tipsikseen ja numeron 13 Tino Piile. Se matkasi Suomen debyytissä Porissa kolmannessa ulkona ja kirri kakkoseksi 10.5 lopetuksessa. Timo Leivon ajokki menee vielä startin ansiosta varmaan eteenpäin ja kuuluu mukaan kaikille kuiteille. Viidennessä Toto 65 kohteessa Vesan ykkösevonen on numero 2 Classic Way. Viimeksi Turussa ruuna hyökkäsi 14 ulkoa päätöskerroksen alussa, nousi 4 radalle 800 jäljellä ja kirri hyvin. Annu Torvisson ajokki on kilpailut pitkään hyvässä kunnossa, eikä virre varmasti katoa mihinkään tämänkään startin alla. Toto 65 pelin päättävässä Tamma tähdessä me Vesan rankingin kärkipaikalle kiipua mainilta paikalta matkaan pääsevä numero 2 Pandora Girl. Viimeksi Turussa 9-vuotias matkasi kaukana tai taustalla 7 ulkona, mistä tuli hyvin perille. Juhani Tapanin ajokki avaa auton takaa kovaa ja se varmastikin yrittää kiihdytyksessä päästä keulaan. Taulussa näkyvä Vermon voitto tuli hienolla esityksellä johtopaikalta. Tämän keskiviikkoisen Toto 65 vihteeseen Vesa Rantanen laittaa avauskohteeseen kerroksen varmaksi numero 1 Don Corleone. Toiseen kohteeseen pienempään systeemiin varmaksi numero 3 Moonlight Cloud ja suurempaan lisäksi numero 14 Antonio Duo. Kolmanteen kohteeseen molempiin systeemeihin numerot 1 Zeus, 3 Joivi ja 8 Tuuli Ritari, suurempi lisäksi numerot 10 Passiton ja 4 Kupori. Numero 3 Joivi nousi killerillä 4 sisältä ulos loppukarteessa ja lopetti terävästi. Tämä jaksaa hyvin ja on mainilta paikaltaan mahdollinen voittaja. Numero 8 Tuuli Ritari lopetti koelähdössä märällä radalla päätöskierroksen 27.7 vauhtia ja tuli hyvin perille. Mika Forssin ajokki on paljon rikkonaiseksi päässyt tauvoon parempi menijä ja pystyy ravilla menestymään. Neljänteen Toto 65 kohteeseen molempiin systeemiin numerot 13 Tino Pile, 4 All Together ja 11 True Blue. Suurempa lisäksi numerot 16 Rimbe Gabriel ja 14 Jan Kempe. Numero 4 All Together hyökkäsi killerillä 5.9 jäljellä ja kirri hyvin. Juha-Pekka Vilkmanen ajokki on noussut jo taulun osoittamalla tavalla todella hyvään iskuin ja se pystyy menestymään tässäkin. Juostava matka suosiin. Numero 11 True Blue hyökkäsi Turussa 5. ulkoa etusuoralla, eteni päätöspuolikkan alussa johtovarinnalle ja puristi rehdisti perille. Olli Koivuson ajokki on tehnyt hyviä esityksiä ja osallistuu kärkitaistoon. 5. Toto 65 kohteeseen molempiin systeemeihin numerot 2 Classic Wave, 1 Grandfield Oliver ja 9 Boys Dalton. Suurempaan lisäksi numerot 6 Enrico Larenta ja 4 Yesman Hossa. Numero 1 Grenfield Oliver pääsi viimeksi 4. ulkoa viimeisellä takasuoralla 3. ulos, pudotti loppusuoralla johtavan taakse ja seurasi asiallisesti. Ari Mollisen oikein saa hyvän juoksun ja pystyy menestymään.
numero 9 Boys Totton veti keulassa tasaisen reipasta ja oli hyvä kakkonen. Vaikka oli keulasta taitakin olla parhaimmillaan, pystyi Antti Teivasen ajokki menestymään myös toisten takaa. Toto 6-vuotiaisen päätöksen molempiin systeemeihin numerot 2 Pandora Girl, 6 Absolute Newport ja 8 Bosses Lily. Suurempi lisäksi numerot 4 Magical Queen ja 1 Orchidea SLM. Numero 6 Absolute Newport jää viimeksi Suurvallassa taustalle. Edelliskerralla Forssa Satama kiirsi toisesta ulkoa keulaan päätöspuolikkaan alussa ja jatkoi helppoon voittoon. Jesse Terborin ajokki kuului aikaisin mukaan peleihin. Numero 8 Bosses Lily kirri Turussa hyvin loppua kuudennesta sisältä. Lähtöpaikka on ulkona, mutta juoksun onnistuessa Antti Teivasen ajokki taistelee täältäkin Toto-sijoista. Pieni Toto 65 vihje systeemi 81 riviä eli 8,10 €, suurempi porukka systeemi vihje 1250 riviä 425 € ja molemmat peruspanoksella 10 €. Ja tässä oli Vesa Rantasen Toto 65 vihjeet tälle keskiviikolle Jackpot-kierrokselle verhoon. Jackpottia siis Toto 65 peliähän lähtöihin 2-7 ja palautusaika päättyy kello 19.09 ja tuo Jackpotin suuruus runsaat 95 000 €. Tämän keskiviikkoisessa Toto 65 vihjeessä Vesa Rantasella oli varmana avauskohteessa numero 1 Don Corleone. Ei muuta kuin kaikille oikein paljon pelionnea Vermon jackpot-kierrokselle. Moi moi!